Jos haluaa oikeesti nauhoittaa, niin kyllä se saatana pitää saada kunnon. Haluaa saada kunnon ukkonen perkele nauhalle, niin kyllä perkele pitää pihalla ottaa. Minuutin pystyy kuvaa. Eikö sitä pysty zoomaan mitenkään? Ei. Ui vittu, toi oli nätti. Tää vaan kuvaa tonne taivaan. Mulla on minuutti. No, eiköhän se minuutissa tuu ainakin. Mulla on hyviä pätkiä. On lähellä. Niinpä. Ui vittu, minkä salaman mä sain, vittu, ihan vitun nätti. Ihan vitun nätti. Täällä. Ihan vitun nätti oikein. Huhhuh. Taas vittu. Ihan älyttömiä. Ui! Ei tarvi kun pitää kameraa tonne suuntaan, niin saa ihan vitun nätti. Ettei ne oo amputtu kuvaa. No joo, no mulla ne on tässä koko ajan kuvassa, mutta kyllä mun näkyy noin. Ui vittu, ihan vittu siisti. Nää lähtee YouTubeen kyllä vittu. Nää lähtee YouTubeen. Tähän puhelimeen piuhaa Jenni ja... Mulla on ainakin piuha, mä laitan nää YouTubeen vittu. Nokian piuha kun löytyy nyt saa. No nyt se tallentaa jo. No niin, jyräs nyt kunnolla vittu.